Näin. Molemmissa on klaffi. Ja ääni mikillä talteen. Täällä sitä ollaan. Pakusivuovi kiinni. Karl Marxissa. Pyhässä Karl Marxissa. Niin kuin kuvasta näkyy, niin täältä on kaikki purettu pois metallille asti. Ja nyt on käynnissä vanhojen silikoniliimausten poistot. Eli tässä oli se tehasasenteinen levy. Lopputulemana päätin, että se on parempi tässä vaiheessa poistaa. Se oli aika rönttöinen ja nyt kun sitten sen päätti poistaa, niin siinä on hyvä se, että tuolta aika kivasti, kun tuolta aika paljon semmoista pientä ruostejuttua löytyi ja siinä oli semmoinen sivulevy tuolla, niin niissä oli kosteuttakin. Niin tykkään todella paljon siitä, että tässä mennään sinne ihan juureen asti. Kemiläiset oli sitten täällä muutamassa kohdassa. Tuolla ja tuolla varsinkin oltiin porattu siihen lattialevyyn jotakin pitkällä ruuvilla, niin se on mennyt pellistä läpi siellä reijät. Oulun Kärpä voitti SM-pronssia Kuopion Kalapaa vasta. Otetaanpa näin tähän vähän lähelle tämä vaakalähetys. Se on ihana tunne tällä, kun lastalla vettää tosta ja saa hyvin. Se on just tuohon silikoniin ja maalin väliin. Sitten se on ärsyttävää, kun se ottaa välillä tuota maalia mukaan. Mutta hion nämä kaikki vielä ja tulee ruostemaali siihen päälle kaikki. Konkreettista puuhastelua, se on kyllä mukavaa. Vieläkö sulla akku jaksaa 9.16. Ja niin kuin sanoin tuossa alussa, niin tykkään tästä, että menee tänne ihan juureen tämä värkkäyksen kanssa. Niin kuin täälläkin on tämmöistä ruostepölyä. Tämä käydä läpi ja hioa ja sitten vielä tarkistaa, että siellä ei ole reikiä. Pakkeloja. En tiedä kyllä vielä millä aineella nämä pikkureijät pakkelaa. Kai siihen löytyy joku. Työasento on kyllä yksi perkele, mutta semmoista. Vielä vaaka lähetys, joka on ollut näköjään vähän vinossakin, niin pyörii myös. Mikki tuossa toivottavasti on äänen tallentanut. Hyvä. Menkö mä tässä nyt koomamiehenä vai Antti Putkosena? Tää on tämä itsensä identifioiminen, identiteetti. Olenko minä koomamies vai olenko minä Antti Putkonen vai olenko minä molempia? Jotenkin ehkä haluaa uskoa, että ei se ja elää semmoisella ajatuksella, että ei sen tarvi olla niin sanotusti kontrollissa, että itse määrittelisi kuka on milläkin hetkellä, vaan se elämän satunnaisuuden yllätyksellisyys pitää olla siinä myös. Minä lopetan nyt.